No niin, ja oikein hyvää iltaa. Nyt on tiistai muistaakseni, eikö maanantai, eikö hetkonen, mikä päivä tänään on? Maanantai. Joo, tietää taas, että on hyvin asioista perillä, mutta joo, maanantai tänään kai on, muistaakseni. Ja tosiaan, tänään on näköjään Futis Fan Vote, Thiago Mendes vastaan Todibo, ja Mendes on näköjään vihdoinkin sen haavan tuosta otsasta pakannettua, koska sille ei ole enää sitä laasteria siinä, mikä sillä oli siinä pelaajakuvassa ainakin alkuvuodesta. Ja kumpaahan näistä nyt sitten äänestäis? En tiedä, no annetaan nyt tälle Mendesille ihan vaan sen haavan kunniaksi, ettei sillä ole enää sitä. Tosiaan veikkaisin, että aika moni muistaa sen, että sillä oli tuossa semmonen iso. Ja mistähän mulle tämmönen on tullut? Ei mitään hiu, mutta avataan tää. Tämä on mukava alkulämmittely tähän videoon. Ja tässä oli huu, että tänään olisi tullut ilmanen Ultimate-paketti. Mutta eipä näy. Joten, eipä taida tulla sitten ilmaisia Ultimate-paketteja tänne. Ja tosiaan, avataan vielä nää nyt tästä. Nämä preview-paketit tästä. Jos näistä jotain kivaa tulisi, ja ensimmäistä näköjään tulee tämmönen summerstarkas-pelaaja. Eli tässä on potentiaali, että joo, se potentiaali meni sitten saman tien siinä. Olisin tässä antanut. No okei, siis tää on ihan hyvä paketti, mutta musta tuntuu, että tästä ei kyllä siltikään saa omia takaisin. Tää on joku 15K, 10K, 5K, 4K, 3K. Joo, ei kyllä omia saa takaisin, ei. Ei millään. Ja tällä hetkellä niinku, siis oikeesti te, jotka teette noita SBC:itä, niin kannattaa ottaa huomioon se, että tällä hetkellä on 82-set. Ja katsotaan tämänkin 82 hintaa, eli 3300 biddaus on tossa. Ja jotkut, siis 94 ja tämmöiset maksaa 15K. Eli te, jotka teette jotain SP:stä, vaikka se olisi joku 83 squad, mä suosittelen mieluummin, jos kolikoilla ostaa niitä pelaajia, niin ostaa joku 90, siis 4-kokonaispelaajia mieluummin, kuin niitä 82 ja tämmösiä. Ja tää on ehkä monille itsestäänselvyys, että näin pitää tehdä, mutta jos joku ei niin kun ole välttämättä niin kokenut tämän pelin kanssa, niin kannattaa mieluummin ostaa niitä iso-rated-pelaajia, tai yksi iso-rated-pelaaja, sit laittaa loput jotain gold-commoneita klubista, tai jotain 7-7 tai jotain tämmösiä, ja mun WhatsApp on muuten täällä taustalla, ja sieltä tulee tuon innoittava ääni, joten nyt laitetaan siinä pois. Mut kuitenkin, elikkä siis itekin on tehnyt näitä SPC-tä jatkuvalla syötöllä sille, että mä heitän jotain 95, 94, 93 sinne, ja sit heitän jotain gold-commoneita, mitkä niin kun siis totta kai se nyt sinänsä vaikuttaa, että se ei ole value, koska heittää isokokonaisuutisia, mutta se nyt vaan on tällä hetkellä paljon viisaampaa. Ja onko meillä mitään squad pinning challengeja tänään? Älä sano, että onhan täällä Moussa Sissoko. Ja ei ole väkisin halustan, ei ole väkisin näköjään halustan. Koska tämähän oli ehdolla, mutta se hävisi sen. Ja nyt se Sissoko tuli sitten. Ja aivan tajuton lappu, siis 6.2 pitkä, 93 pace, 6 dribble, 92 defending, 95 passing, 99 physical. Wow. Siis Sissoko on yksi niistä lappuja, mitkä on ihan älyttömän kova joka vuosi, siis alusta asti, koska se on niin älyttömän jässikkä. Ja muutenkin ihan hyvin all-round statsit. Ja tälläkin on siis todella hyvä syöttelemään, ihan hyvä siis kaikessa. Agility balancekin on todella hyvä, tai siis niin kuin tälle pelaajalle todella hyvä, koska on tämmönen tankki. Mutta siis todella tasaiset statsit kaikki. Tälläkään ei todella, joo, ei ole yhtäkään statsia alle 80. Elikkä, joo, siis ihan älyttömän kova. Veikkaan kyllä, että täällä tulee olemaan hintaa 7 squadia. Siis tavallinen kultapelaaja, rare-pelaaja, 81, 81, 82, 83, 85. Tällä hetkellä on niin kalliita noin kaikki tavalliset kultapelaat, tällä hetkellä tulee hintaa, mutta on tää kyllä sen verran kova pelaaja, että ihan jees, mutta sit taas jos, niin, en mä tiedä, kyllä mun mielestä niinku tosta olisi muutaman squadin voin ottaa pois, niinku vaikka edes, vaikka mun mielestä tää 82 ja 83 squadit olisi voin ottaa kokonaan pois, niin mun mielestä siinä olisi ollut ihan sopiva hinta sillä siinä kohtaa, niinku tähän kohtaan peliä. Eilen tuli tää viega, älkää tehkö tätä, siis vaikka te haluaisitte, siis on teille pelaaja, ei mitään ideaa tehdä tätä, ei yhtään mitään. Siis vaatii 90 squadin 389 ja 288 ja 287 ja 286 ja 285 ja 284.
ei mitään ideaa. Siis ei. Vaikka se on yksi pelin kovimpia ikoneita, niin näitä statseja katsoo, niin ei ole todellakaan enää semmoinen, että olisi lähelläkään muiden pekonen. Ja totta kai ikonit, mäkin uskon siihen, että ikoneissa on se pieni oma ikonin boosti. Ja tälleen näin, mutta en mä tiedä. Ei se vaan ole ton hinnan ikonen. Footies Voting Day, niin kuin tavallisesti, eli sieltä helppo 45K-paketti, se on aina kohtalaisen halpa. Ja olikos tässä jo League 1 Player Pick? Ja onko meillä siinä tämän päivän kontentti? Kyllä on. Ja katsotaan, mitä tämä vaatii 85 squadin. Mä en ihan tiedä, että onko mulla mitään kamaa. Mulla on siis ihan älyttömästi kaiken näköistä täällä klubissa. Ja mutta onko mulla mitään, mitä mä voin heittää? Mistä mä haluan luopua? Mä en halua heittää näitä Dortmund-pelaajia, vaikka mulla ei niitä mitään käyttöä ole enää. No Manuel Neuerilla mä en tee mitään. Ja tämmösillä mä en tee mitään. No mä voin sit se ostaa tossa. Ees mä otan teidät mukaan sit, kun mä saan tän tehtyä, ettei teidän pidä pällistellä tässä tuntia, kun mä teen tätä, joten palataan ihan kohtakasin. No niin, ja nyt sain tänne valmiiksi tässä näin. Eli tosiaan tänne lähtee nyt Neuer ja Isak ja De Pauli mä ostin tossa. Ja 295, 85 kuadio vähän sille, mutta en mä tee niillä mitään. Mä en tee niillä mitään, joten miksi mä heittäisin niitä, joten mä en tiedä, onko täällä mitään, mitä mä haluaisin, mutta kontentin takia. Ja ei, en kyllä vieläkään näillä tee yhtään mitään. Mutta otetaan tuo Marquinhos tosta. Ja tosiaan ne, jotka näki tossa, kun mä kävin mun klubia läpi, niin tulee kuitenkin kysymään, että mitä ihmettä nyt taas on tapahtunut. Niin mun jengi näyttää nyt tältä. Elikkä mulla on hyökkäyksessä Dybala, Ronaldo, Cruyff, Mappe niin kuin tavallisestikin. Mutta mulla on CDM-inä 98 Foden ja 96 KDB, ja sitten tein lisäksi tänne vielä tänne Cuadradon. Ja penkille on ilmestynyt Chiellini ja Sergio Ramosia, De Ligtiä ja kaiken näköisiä, joten hyökkäysvoima on ainakin tässä jengissä, se on kyllä pakko sanoa, joten mutta mä ajattelin, siis Foden silloin 74 Defending ja Shadowin heitin sille, joten se on kai ihan ok tossa CDM:nä, mutta niin kun, on kyllä aika hyökkäyspainotteinen joukkue, mutta aivan käsittämätön jengi vielä lisäksi. Mutta joo, mä halusin näyttää tän nyt tässä vaan välissä. Mutta siinä näytti olevan tämän päivän kontentti, ja ehkä se Ultimate-paketti sieltä joskus vielä tulee, mikä EA on ilmeisesti luvannut. Kuulemma se jossain on lukenut, että tulee, mutta en tiedä. Ja siis Soko SPC ihan jees, mutta ei se nyt silleen niin kuin Ei se niinku mikään semmoinen, että wow, mikä value, mutta se on ihan hyvä, että jos sen haluaa jengiä, niin se on ihan ok hintainen. Mutta joo, ei kai tässä muuta kuin vaan, että hyvin paljon kiitoksia katsomisesta. Yläpeukkua saa heittää, alapeukkua saa heittää ja tilausnappia saa myöskin heittää, jos siltä tuntuu. Ja niin tietenkin myöskin unsubia saa heittää, jos siltä tuntuu, jos oikein niin kun harmittaa nähdä mun videoita aina teidän feedissä, mutta sit mä tulisin hyvin sukulaisiksi sitä nappia paineesta, mutta joo. Kiitos katsomisesta ja hei, näkyllään sitten taas kun jotain kontenttia, eli todennäköisesti huomenna.